Joo, puhutaan hetki hengellisestä kehittymisestä. Mitä on hengellinen kehittyminen? Eli tässä tulee just tämä, että mun uskomuksen mukaan meillä on sielu ennen persoonaa. Että se, mitä me nähdään ja mikä meidän ego on, niin sen taustalla on jotain. Nyt kun mä kuulen jo ihmistä vetävän varmistimen pois ja huutava, että vittu aletaan puhua uskonnosta, niin jätetään se nyt sivumalle. Lähdetään nyt siitä kumminkin, että maailmassa on muutakin kuin psyyke ja se, mitä me nähdään. Ja miten me saadaan sitten yhteys tuohon johonkin muuhun, että jos on korkeampia voimia tai korkeampi voima, Jumala, ja henkioppaita ja universaali voimia, jotka haluaa periaatteessa meillä enemmän hyvää kuin pahaa, ja ne johdattaa meitä koko ajan arjen kovien vastusten, niin miten me saadaan yhteys niihin? Eli siitä tulee just hengellisyys. Ja mä lähden taas tässä hengellisyydestä silleen, että nyt puhutaan suomalaisen miehen hyvinvoinnin edistämisestä, että pidetään tämä hengellisyys nyt ihan vain niin suoritteessa keskeisenä. Niin kuin mä oon ylipäätään lähtenyt tässä pelimieskulttuurissa, että se on suorituskeskeistä, mutta se voi olla niin kuin positiivisten motivaatioiden mukaan. Pokaaminenkin on jaettu niin kuin askel askel kuviosta, joka eteenpäin mennään, mutta eihän se tarkoita sitä, että sitten naista riistettäisiin. Lähdetään nyt hengellisyydestä kanssa, että ettei se mene tuonne korkeatempoisiin juttuihin, vaan pystytään ihan maan päällä ja puhutaan, miten suomalaisen mies saisi niin kuin hyvinvoinnin, hyvän elämän, hyvät ihmissuhteet, taloudellisen varmuuden, hyvän terveyden, tällaisia perusjuttuja, niin miten tämä hengellisyys voi edistää sitä? No yksi ihan jo yksinkertainen asia, mikä miten jokainen on tavallaan henkimaailman kanssa tekemisissä, on tietysti unet. Ja unetkin on taas aika monimutkainen juttu, että siis se on muutakin mitä kuin Freud sanoi, että muutakin kuin tämä, että joskus se sikari on sikari. Että unet, ne puhdistaa meidän mieltä, mutta sieltä on myös mun mielestä mahdollisuus saada johdatusta ja opastusta, niin kuin lukemalla unisanakirjoja ja Sargaa ja Komison unisanakirja, mikä on mun mielestä jopa hemmetin hyvä. Ajai, kun ollaan Suomessa, saisi kehua, että kun on tehnyt jotain, niin saa sanoa, että se on hyvä, mutta se on oikeasti hyvä. Että unien kautta saadaan yhteys sieluun ja korkeampiin voimiin ja johdatukseen. Ja tää on kyllä todella surkea unisanakirja, mutta että, niin kuin mä annan sen esimerkin, että miten unet voi niin kuin johdattaa meitä. Eli jos ne jää tunnessa rasiaan, niin tässä on rasiaunet kertovat aina ihmisen sisäisestä tunnemaailmasta. Suljettu rasia unessa kehottaa unennäkijä olemaan avoimempi tunteissaan. Avoin rasia puolestaan kertoo unennäkijän tunteiden tulvasta, joka hänen pitäisi päästää valloilleen. Eli siis unihan voi sinällään johdattaa jo kertomalla koko tarinan, jos heräät ja kirjoitat sen muistiin. Mutta tietysti jos sulla on yksityiskohtia, niin unisanakirjojen kautta sä saat niin kuin purettua sen pätkiksi. Ja sillä tavalla saa suunta päivään. Tiedetään minne mennä, että jos sulla ei ole unelmia eikä tavoitteita, mutta haluat suunnan elämään ja sä et usko poliitikkoihin, virkamiehiin tai suuryrityksen johtajiin tai mitä media sanoo. Että ne, jotka yrittää johdattaa sinua, sä et usko niiden sanomaan, mutta sä et usko myöskään itseäsi ja haluat saa johdatusta. Niin unien kautta nyt on hyvä lähteä liikenteeseen. Ja tietysti hengellisyyteen pääsee yhteyteen myös olemalla luonnossa. Yksi hyvä keino on, miten myös oma rohkeus kasvaa, niin teet näin. Puiden halaaminen on hyvä keino tasapainottaa omaa energiaa. Lisäksi nyt tuossakin, kun on ihmisiä, ne katsoo sinua ja siinä tulee sama kuin roskien keruus. Kun sä teet normista poikkeavaa toimintaa, se herättää muiden ihmisen huomion. Ja sun rohkeus kasvaa, sit sä uskallat tehdä ihan konkreettisesti sellaisia asioita, mitkä on sun mielestä oikeita, mutta jotka voi muiden mielestä tuntua väärältä. Ja siinä meni pyörä. Ja niin kuin nyt tässä ollaan, niin kun mä puhun kameralla, niin ihmiset kattelee tosiaan, mitä helvettiä toi kaveri hommaa. Mutta niin se rohkeus kasvaa. Eli rohkeuskin pitää konkreettisesti rakentaa. Jos ei ole rohkea, se pitää rakentaa, se tehdään just näin. Toimimalla, miten se sanotaan hienosti, epäsovinnaisemmin, miten muut ihmiset toimii. Ja silloin on vaara tulla naurunalaiseksi, kyseenalaistetuksi. Se ei välttämättä ole helppoa, se on herkkä. Ja arvostelu erityisesti herkkä sielu, niin kuin meikäläinen, niin se tuntuu epämukavalta ja luonnottomalta. Mutta rohkeus on kuin lihasvoima, niin kun sitä tekee tarpeeksi, niin se kasvaa.
ja sitten nälkähalu kasvaa syödessä. Mutta edelleen mennään tähän hengellisyyteen, mikä on se rohkeuden, se pohjavire. Ylipäätään hengellisyydessä mä oon sitä mieltä, että totta kai kun mennään Jumalan rakkauteen ja pitäisi niinku materiaalille antaa vähemmän arvoa ja ystäville ja niinku ympäristölle enemmän arvoa. Ja tärkeämpää on nauttia siinä mitä on kuin mitä saa ja myös että antaa enemmän kuin ottaa. Siis tällaisia asioita, mitkä on länsimaiselle mielelle ja miehelle helvetin vieraita ja meitä jopa syyllistetään, jos me ajatellaan tuon aatteen vastaisesti. Meitä on opetettu koko ajan siinä, että lisää. Mutta mun mielestä se on vähän, se ei lisää, sun elämän taso ei nouse, vaikka sä saisit lisää asioita, jos et saa niille arvoa. Mistä päästään pelimieskentässä termiin sosiaalinen robotti, että vaikka kuinka paljon kaadat naisiin, niin jos niillä ei ole mitään merkitystä, niin ei niillä kaada ollut mitään merkitystä. Se vaan vie sut taaksepäin. Eli hengellisyyttä kehittämällä yritetään niin kuin saada arvot omalle itselle, että sitten kun hallitaan ystäviä tai tuttavia ja rahaa tai autoja tai mitä tahansa, että niillä on arvo, että se mitä hallitaan, niin siellä on meille arvoa. Tai se mitä me tehdään on arvoa. Että myös se on hemmetin tärkeää tässä, kun yritetään saada yhteys omaan itseemme, että kun aletaan tekemään jotain, niin me koetaan tekevämme jotain arvokasta. Se ei olisi mitään monotoomista suorittamista jossain helvetin isossa firmassa, joka ei kunnioita työntekijöitä, jonka osakkeenomistajalle mikään ei riitä, vaan että jos tehdään jotain, niin siinä on meille arvo. Me koetaan, että se mitä me tehdään, sitten on hyötyä meille ja muille. Ja se on niin kuin mun mielestä se hengellisyyden pohja niin kuin sanoma, että me koetetaan saada omalle elämälle ja tekemiselle ja sanomiselle arvo. Mutta että kun arvokin on niin laaja sana, niin meidän on tutkittava syvältä itsestämme. Ja myös hengellisyyteen kuuluu kynä ja paperi, että meidän pitää niitä arvoja aina silloin tällä laittaa päiväkirjaa tai puhuu videopäiväkirjaa, katsoo niitä, kirjoittaa paperille ja miettii, koska meillä tämmöisessä muutoksessa, että onko ne arvot, mitkä mä oon 5 vuotta sitten kirjoittanut samat tämän päivän maailmassa. Esimerkiksi Facebook ja sosiaaliset mediat on tehnyt, että meidän käyttäytyminen ja kommunikointi on muuttunut tosi nopeasti, tosi lyhyessä ajassa. Ja samaten kommunikoinnilla on ollut meille arvoa, niin sekin on muuttunut. Et ennen myös otettiin ystäville tai mentiin käymään, nyt me ollaan Facebookissa. Ja meidän tapa sosiaalisoida ja kommunikoida toisten ihmisten kanssa muuttuu, meidän oma käyttäytyminen muuttuu. Ja sitä myötä myös meidän arvot ja tavoitteet ja unelmat muuttuu, koska myös me muututaan. Et sen takia on mun mielestä tärkeää meditoida ja välillä pysäyttää toi sekä internet että puhelin ja lähtee ilman puhelinta luontoon. Mulla ei ole puhelin mukana tällä hetkellä, juttelen vaan videokameralle. Tärkeää yrittää löytää yhteys itseen ja luontoon. Tärkeää yrittää löytää yhteys itseen toisiin ihmisiin. Eikö nyt ollut hengellisyyttä tarpeeksi, mutta että siis hengellisyyskään ei ole mikään mun mielestä mystinen juttu. Mun mielestä mitään näitä ei pitäisi niin kuin mystifoida liikaa. Että siis, mun mielestä unen tulkinta on hyvä keino saada alkupäivälle. Sitten meditointi on ihan hyvä keino. Hiljentyminen on hyvä keino löytää yhteys itteensä. Luonnossa kävely on hyvä keino. Hyvän tekeväisyysjärjestössä toiminut on hyvä keino, että osaa toimia myös niin kuin muidenkin hyväksi. Ja pitkällä juoksulla niin huomaa, että löytää ne asiat, jotka tuntuu itselle tärkeitä. Että elämä on kumminkin liian lyhyt, että mun mielestä on aika järjetöntä elää sellaista elämää, jota oikeastaan ei halua elämää. Tai sitten elämää muiden ihmisten takia. Ja niiden niin kuin tavoitteiden, päämäärin ja vaatimusten, mutta eihän se ole mitään elämää. Että totta kai kun me ollaan ihmisiä, täällä on 7 miljardia ihmistä, niin meidän on tultava toimeen. Ja ei sun tarvi jyrätä muita ihmisiä, tai ei sun tarvi haastaa muiden ihmisten kanssa riitaa. Mutta ei sun myöskään pidä olla silleen, että sua riistetään. Ja jos joku yrittää käyttää sua hyväksi, että sä nousit niin kuin vastarintaan. Niin kuin mä oon sanonut, niin tääkin liittyy nyt hengellisyyteen, että koulukiusaaminen loppuu sinä päivänä, kun koulukiusattu lyö koulukiusaajaa takaisin. Koska silloin koulukiusaaja tajuaa sen, että tot ei voi riistää ja tuossa on seurauksia, jos tolle kaverille käy. Suomen itsenäisyys on rakennettu sillä lailla, että jos ulkomaalainen vihollinen tulee tänne, niin se tehdään
me pistetään niin saatanasti hantti, että se tulee niin kalliiksi sille vallottajalle, että se miettii kaksi kertaa ennen kuin se tulee, ja sama on koulukiusaajan kanssa. Ja tämä on just se, mitä mä ajan takaa, että henkinen kehittyminen niin kuin täyteen mittaansa voi lähteä vasta siinä vaiheessa, kun sä oot fyysisesti, psyykkisesti, taloudellisesti vahva. Sen päälle rakennetaan henkinen kehittyminen, mun mielestä näin. Että et sä voit oppia ajaa autolla ennen kuin opit ajaa pyörällä. Ja pienistä asioista on aloitettava, mutta että hengellisyydellä on oma paikkansa tässä maailmassa. Mun mielestä tässä koko ajan niin omassa elämässä antaa enemmän ja enemmän aikaa oman hengellisyydensä kehittämiseen. Mutta se ei todellakaan ole siitä sellaista kliseistä, minkä valtamedia antaa ymmärtää. Että, sanotaan 15 minuuttia meditointia päivässä riittää ja vähän luonnoskävelyä. Jos joku tulee pyytämään rahaa hyvän tekeväisyystarkoituksen, antaa siihen. Niin ei varasta pikkulapselta tikkariin ja koittaa olla juorulematta ja huhuilematta muista ihmisistä. Ja tällaisia pikkujuttuja.